Siis tehän olette niin kuin nyt Savossa ja tässä on niin kuin hyvin usein savolaisia voi ja en tiedä syyttää, mutta ainakin niin kuin kutsua vähän epämääräisiksi ja tämmöiseksi jotenkin erilaisia asiat niin kuin jäsentyy täällä. Niin näin kävi niin kuin kyllä täytyy sanoa tahattomasti myös tässä meidän kilpasarjassa. Eli siis kilpasarjahan oli ilmoittautunut tämän kisan voittaja, mutta hän veti kuitenkin sitten harrasteliivin numerolla meneet tuolla. Että tota, me halutaan pitää kuitenkin meidän tavaramerkistä Savossa kiinni, että mikä ei saa olla riittävän selvää. Mutta meitä nyt järjestyksessä 6 parasta palkitaan tässä kilpasarjassa ja ensimmäisenä mä kutsun lavalle, joka tuli 6. Ilkka Karvonen. Ja sitten seuraavaksi hänen seuraavaksi kutsun Ari Kuvajan, hän sijoittui 5. Ja 4. saimme Pertti Tuomaisen. Onneksi olkoon. Ja 3. kisassa sijoittui Jouni Miettinen. Toiseksi kisassa sijoittui Heikki Puurtinen. No niin, ja sitten on koittanut se hetki. Tämä äskeisen erittäin epämääräisen asia ilmaisu epämääräisesti, eli tosiaan tämä kisa voittaja on nimeltään Timo Kyllönen. No niin, ja tuota, tässä saa nyt tätä ekstriimiä kuusikkoa kuvata ihan rauhassa ja sieltä mä luin sen palkintoja. Saisiko tuota pienet kommentit voittajalta tähän, että pien kuvaus tuosta radasta, vaikka heitä mikä oli, sanotaan, että pliisun löysin este ja toisaalta mikä sitä aiheutti eniten päävaivaa. Helpoin este oli se juoksu tietenkin ja vaikea este oli ehkä ensimmäinen se maali. Mutta voitte helppo hymyillä. Ja tosiaan pääpalkintona meillä oli täällä 1000 € luvattu voittajalle ja se on raavittu kasa ja ei muuta kuin me ojennetaan nyt se voittaja. Onneksi olkoon Timo Kyllönen vielä kerran. No niin, vielä kerran kiitos kaikille ja niin kuin sanottu, niin tämä kolmiosainen tapahtuma on vasta ensimmäisen luvun kokenut. 2 on vielä jäljellä, ilta jatkuu, laivarakentaja Patsala ja loppupileet on Skandikissa. Tervetuloa kaikille ja kiitos vielä kerran osallistumista, oli hieno tapahtuma, kiitos. Hyvä jatkoa.